Mähän uskalla pyörittää tätä normaalisti, kun pitää pyörittää täällä eessä. Vittu kun ei jaksa. Aina nää samat temput. Joo, loppu se ulin. Minodekki. Miekka ympäri siitä niin Leo Holmenilta. Meneekö ekalla? Ei, tossa tuli huono tuuri. Anteeksi. Suolata. Hurtu. Ei jaksanut. No niin, kama beää. Greenmurri. Leo koolannut. Kuollaan. Jos toi ei lända nextillä, niin mä oon huono. Yksi, kaksi. Tulkaa äkkiä tänne tälle kuhulla. Seuraava yksilö. Täällä oli jossakin yksi hyvä. Drybatter Needle Scooter. Studio Quick. Jos ei mene ekalla, Amos Kaikkonen mua parempi skuuttaamaan. Tää on mahtavaa, että mulla osuu koko ajan tähän kameraan. Tota ei laskettu, Amos. Älä kuvittele liikoja. Nyt Abias, mä nyt ländää. Sä oot parempi kuin mä. Mielipide näistä mun baarsia löydyksistä. Aamussa oot mua parempi. Ihan sama. Varmana. Kauppaan! Okei. Next trikki täältä. Tripla Rewind Latte. Eino Hakulinen koolas. Laittaa suoran kaali. Nervaa. Siellä oli jo se. Se on tehty jo. Ei mitään. Millä lähtee? Tripla Revla. Kuka? Kalle. Yeah. Noin. No niin, sitten joku tämmönen koolan Butterbar ja sitten Ugelski koolas Patebaani. Hän nyt se joku muukin vissi olisin sanonut, mutta häpä se. Ei maistu. Onnes jonkun pitäis mennä yköiselle. Ei tee. Täällä oli triplakikin jossain. Päätä tossa on Snake. Kuka sen nyt koolas? Anks koolas triplako. No nee. Nyt triplakiks. Pitäis mennä ekalla. Joo. Ok. Täällä oli Otto pistänyt tuplabrii jossain. Missä se nyt on? Tässä on Otto laittanut tuplabrii. Mä testaan kaareen. Mä oon tehnyt sen kerran vaan lainaskuutilla sketchistä. Katella. Tää tulee olemaan vaikea. Mä koitan vielä kahdesti, jos ei mee. Sit mä teen vaan resiin, mä en jaksa. Toi ei mene. Vai siis meneehän se, jos mä jaksan vaan yrittää. Mitä se yrittää? Kuka? Pekka. Pate Invardi. Oh shit! Oh. Triple fingeria on unkikin lainissa vaan. Jees. Ei hyvältä vaikuta. Onko yksi bonustemppu teille? Tääkin temppu oli joskus tatsissa, niin itses. Tekis mieli vaan lisää vippi tohon, mut... Soittakaa kytäät! En mä ehkä sitä kuppia nyt vedä. Mä vedän vaan ton normi. Mulla koko ajan vaihtuu mieli. Vedä ilman vippiä.
auto, kun ei mene chilleri. Mä en halua luovuttaa, mutta mä en halua tehdäkään. Joten mun pitää tehdä se. Korjatkaa. Mitä vit? Mä oon hingannut tätä 2,5 päivää nyt. Tää on helppo temppu. Mikä? Joo. Soittakaa AB Mooselle. Jos ei nyt soita, ländää siis. Nyt. Joku soittaa 112. Meikä soittaa. 112, miten voin auttaa? Mä en ländännyt tätä temppua. Niin voitteko tulla hakemaan sen putkaan tai jotakin? Joo, mä olen tulossa nyt tällä hetkellä. Tuokaa se temppu siihen ulos. Joo, mä tuon se. Kuinka pitkän tuomion se saa? No, se riippuu vähän tempusta. No, se on semmonen chilleri. 2-5 viikkoa. Ei, 2-5 vuoteen. Alright. Noniin. Moro. Mä en pelleile. En mäkään. Mä soitan ambulanssi seuraavana. Nimittäin ei minulle. No niin, ambulanssia tänne. No, onko ambulanssi puhelimessa? Onko ambulanssi? Täällä kuoli yksi tyyppi. Joo, no niin, seuraavaksi tulee palokunta paikalle. Mä laitan sen numerosta tuohon valmiiksi. 112. Ländäsin! Ei tarvi palokuntaa paikalle. Mutta mä soitan sen silti, jos mä en nyt lentää tätä toista temppua. Vedetään Mirelalle. Ei vittu mun silmä. Mikä batterilla on? Nyt se batteri. Joo, nyt se toimii. Now it's go. Ai vittu. Moi kiinnosta. Sanoit sä mitä tahansa, moi kiinnosta. Mitä? Miksi sieltä tulee D-flippi? Noniin, maistuuko varoa? Paskapooli. Haluatko nää nää sun per... Mä huudan ihan lujaa, jos mä en ländää. Ländä, yeah! Varoitan teidän korvia, jos ei nyt ländää, niin... Noniin. On niin normaalisti vaan. Piu. Huutanut mitään. Mä oon kyllä pi. Se en ollut minä. Mä huudan ihan lujaa, jos mä en ländää. Ländä, yeah! Jos mä en nyt ländää, niin mä lennän pihalle, sitten ei voi mitään. Mä sittenkään mitään. Otetaan täältä nyt taas sitten joku. Tasan 07. Bound kiki. Ei mitään Mitkö mietteet, kun ei mene chillerit? En tiedä. En minäkään. Noniin. Seuraava. Kounko Leo Holminen just. Pitäis mennä ekalla. Nähdäänpä sitten